Ja hei, nimeni on Sinikka Naumanen ja asustelen täällä Nynäshaminassa Ruotsissa. Ja laitan tänne YouTubeen ja sitten myös Facebook-sivuilleni tällaisia yhteiskunnallisia asioita hieman laidasta laitaan. Ja tällä kertaa tuli mieleeni, olen ajatellut monia vuosia sitä, että haluan puhua alkoholismista. Isäni oli alkoholisti ja äitini ja isäni avioliitto siellä Suomessa Turussa, tai oikeastaan Naantalissa asuimme silloin, päättyi juuri sen vuoksi, että isästäni tuli sodan jälkeen alkoholisti. Hän meni 16-vuotiaana Jyväskylästä, kun isot veljet lähtivät sotaan puolustamaan maataan, myös hän, joka oli Kuopus silloin sitten 16-vuotias. Ja siellä tämä juominen alkoi sodassa ja jatkui sitten, ja siihen sitten vielä kun äitini ja isäni menivät naimisiin Naantalissa, niin mummillani oli ravintoloita siellä ja isäni tarjoili ravintolassa, eli sitä alkoholia oli sitten saatavilla myös. Ja se johtui eroon, ja se siitä. Näitä kohtaloita on monta, ja omasta mielestäni meitä tuli 3 lasta, ja minä olin keskimmäinen, silloin 3-vuotias, kun heidän eronsa tapahtui. Ja se oli paras asia, mitä voisin sanoa, että muuten olisi varmasti tullut vaurioita enemmänkin. Ja sitten olen miettinyt täällä Ruotsissa sitä, tämä on hyvin tärkeä asia minulle ja luulisin myös hyvin monelle muulle. Ja lyhkäisesti koitan saada sen julki tässä, että jo vuodesta 2004 ihmettelin lääkärien ja sosiaalin henkilökunnan käyttäytymistä, mutta varsinkin päättävien lääkäreiden, johtavien lääkäreiden näissä terveyskeskuksissa. Olen paljon ollut mukana tulkkina, olen ollut myös niin kuin semmoisena tukihenkilönä täällä Ruotsissa jo 80-luvulla sekä alkoholisteille että narkomaaneille. Itselläni ei ole alkoholiongelmia. Otan drinkin silloin tällöin, mutta pidän sen kohtuussa. Nuorena ei aina ollut niin kohtuussa ei pysytty, mutta sitten vielä sain tämän diabeteksen, niin siinä ei ole edes mitään leikkimistä alkoholin kanssa. Ja myös, että olen luojalle erittäin kiitollinen, että minulla on varmastikin jo syntymästä asti ollut määrätynlainen alkoholismiallergia. Voisin sanoa, että kun otan alkoholia, niin se tuntuu ihan mukavalta, mutta heti kun alkoholi lähtee verestä, ja siinä ei ole sitten kysymys, onko juonut 1 lasillisen, puolilasillista tai enemmän, niin sydän hakkaa aivan valtavasti silloin, kun se lähtee alkoholi verestä. Useimmiten yöllä monta tuntia, että pulssi on joku 110 ja 120. Olen erittäin kiitollinen, että olen saanut tällaisen varoituksen. Ja voin mainita, että meitä on 3 sisarusta ja kenelläkään ei ole alkoholiongelmia. Mutta olen elänyt alkoholistien kanssa 2 tai oikeastaan 3kin. Olen nyt jo 62-vuotias, että niitä suhteita on ollut. Ja on ollut sellaisia ihan hyviä suhteita, missä ei ole alkoholi ollut ollenkaan probleemana. Mutta nyt menen takaisin vielä siihen ja päätin sen aika päivää sitten, koska kirjoitan kirjoja, että joskus tulen kirjoittamaan vielä tästäkin, että juuri ymmärrän sen, että silloin kun ihmiset ovat nuoria, heistä tulee alkoholisteja, ja kerron tässä tapauksesta, hän aloitti miespuolinen alkoholin käyttämisen jo noin 21-22-vuotiaana, erittäin intelligentti, erittäin järkevä, siis tällainen kuin sanotaan fiksu ihminen.
mutta erittäin herkkä myös. Ja sitten hänelle tuli vastoinkäymisiä, tosi vaikeita elämässään. Silloin ennen häntä tuntenut, tämän hän on kertonut ja myös hänen sukulaiset sitten myöhemmin minulle. Siis hän oli jo alkoholisoitunut, sanotaan 27-vuotiaana. Hän ei enää pystynyt aina käymään töissä. Hän sai pienen aivoinfarktin, mitä ei jouduttu leikkaamaan. Ja sitten jos sanotaan näin, että noin 40-vuotiaana, 45-vuotiaana hän oli aika raunio enää. Ja siihen välin sitten vielä mahtui yksi luultavasti aivoverenvuoto, mistä hän oli sitten sairaalassa muutaman päivän. Hän oli silloin noin 45-vuotias. Ja tällainen ihminen sitten, joka on jo näin huonossa kunnossa ollut, sanotaan 25 vuotta ylikin, ei ole pystynyt oikeastaan yhtäkään laskuaan maksamaan, pelkästään pysynyt toisten tukihenkilöiden avulla jollakin lailla hengissä. Niin sitten eräs päättävä lääkäri näissä asioissa Pohjois-Ruotsissa sanoi, että hänen lausuntonsa oli, että juu, sydän on hyvässä kunnossa ja hän ei näe aihetta, että tämä henkilö saisi niin pitkän sairaskirjoituksen, mitä nyt vaadittiin silloin, oliko se 1,5–2 vuotta, ja sitten sairaseläkkeen. Ja tällainen ihminen tosiaan, joka ei ollut pystynyt enää mitään hoitamaan, oli mielestäni niin sairas, unohti kaikkia asioita, oli kausialkoholisti, joi aina 1–2 putkia, ei tiennyt oliko siinä mennyt 2 päivää vai viikko. Niin sellainen ihminen, kun se sitten pistetään jonnekin työpraktiikkaan, että hän saa sen sosiaaliavustuksen, sillä niin kuin sitten tietysti kiristetään sitä, niin joka kerta hänelle tuli potkut, korkeintaan pystyi olemaan 2 viikkoa, 3 viikkoa selvinpäiten. Ja sitten tuli krapulaisena työpaikalle, sai potkut, haisi viinalle ja niin poispäin. Ja tähän minä reagoin, että koska WHO:n mukaan, siis maailman terveyden hallituksen kautta, niin alkoholismi pitää verrata ja on sairaus, niin miksi näiden kaikkien muiden sairauksien, esimerkiksi niin kuin minun diabetes mellitus ja munuaissairaudet, sydänsairaudet, kaikki tällaiset, niin niistä sitten pääsee, jos on jo niin huonossa kunnossa, sairaseläkkeelle. Mutta alkoholisti, vaikka se on aivan samanarvoinen, niin näitä on monta, jos olisikin vain yksi tapaus, mutta näitä on ollut niin monta. Ja minä itse en pysty sanomaan siihen mitään muuta kuin että luulen, että se johtuu siitä, että silloin he saavat tätä sosiaalitukea, mikä olisi ja on paljon pienempi, mitä olisi sairaseläkkeellä. Täällä Ruotsissa ehkä olisi kuitenkin saanut noin 6,500 kruunua, 7,500, jotain tällä välillä, koska kuitenkin tämä ihminen, josta kerroin, oli tehnyt noin 13 vuotta töitä täällä Ruotsissa, ei aivan täyttä aikaa. Mutta kuitenkin, ja täällä elätellään ihmisiä sosiaaliturvan avulla ja muutenkin, jotka eivät ole montakaan päivää tai viikkoa, kuukautta, vuotta tehneet töitä tähän maahan ja maksaneet veroja, niin tämä on minusta väärin. Siis kaikkein eniten minusta tämä on väärin ja oli väärin. Pystyn näyttämään toteen, mikä terveyskeskus tämä oli täällä Pohjois-Ruotsissa. Tiedän lääkärin nimet, tiedän sosiaalityöntekijöiden nimet ja monen matkassa olen ollut tällaisissa tapauksissa. Ja tämän pettymyksen, minkä he tuottivat näille ihmisille, mitkä kuolivat sitten vain muutama vuosi, ehkä 2, 3, 4, 5, 6 vuotta sen jälkeen, kun lääkäri sanoi, että ei, kaikkien on kannettava tässä yhteiskunnassa kortensa kekoon ja tehtävä töitä. Niin tämä jääköön nyt sitten
teidän, jotka tätä mahdollisesti kuuntelette ja mietiskelette, että onko tämä oikein, eikö ihmisarvo ole kaikilla, minun mielestäni ehdottomasti on, myös alkoholisteilla, koska kuka ihminen haluaisi tulla alkoholistiksi? Vastaus on ei kukaan. Ja mikä kohtalo heillä elämässään on, joka tapauksessa monella on lapsia, kuinka paljon he tuottavat huonoa omatuntoa siitä itselleen, että eivät pysty huolehtimaan perheestään, lapsistaan ja joutuvat elämään monetkin, sanoisin aivan koiran elämää ja monella koirillakin on paljon parempi olla. En anna periksi ennen kuin tästä saan vastauksen ja toivon, että media ottaa tämän esille täällä Ruotsissa ja siellä Suomessa, että missä kulkee raja ja millaiset lääkärit sopivat olemaan ja antamaan tällaisia lausuntoja, minkä mukaan sitten päätetään ihmisten elämästä. Ja minusta tosiaan aivan väärin, että se säästö on ainoa, minkä minä saan järkeeni mahtumaan, että siinä säästetään melkein ainakin puolet näistä rahoista, mikä heille olisi kuulunut, ja että he olisivat saaneet olla sitten sairaseläkkeellä, että se ihmisarvo olisi ollut, ettei herää 2 viikon päästä ja luule, että enkö mä olekaan ollut töissä tässä, että mä oon ollut muutaman päivän poissa. Ja nämä kaikki muistikatkot ja sitten myöhässä haetaan sosiaalin rahoja ja odotellaan niitä, joudutaan joidenkin aika pirullistenkin ihmisten armoille, monetkin ovat joutuneet. Niin nyt on korkea aika nostaa tämä asia. En missään nimessä halua, että kukaan ihminen juo. Ja itse täytyy sanoa, että olen syyllistynyt elämässäni nuorempana, että olen ollut jopa tällainen, niin kuin sanotaan Ruotsissa, medberoende, että olen liikaa hössännyt tällaisessa suhteessa esimerkiksi alkoholistin kanssa, luullut, että jonkun verran voi antaa viiniä tai jonkun krokin. Jos olisin silloin nuorempana tiennyt, niin en olisi koskaan antanut sitä ensimmäistäkään periksi, mutta olin tyhmä, niin kuin me naiset monta kertaa olemme. Me luulemme, että me pelastamme miehen esimerkiksi kaikista asioista ja he lupaavat niin paljon, mutta alkoholin kanssa ei pysty taistelemaan. Se on sitten kyllä harvanainen. En ainakaan minä ole pystynyt. Mutta nyt haluan, että nostetaan sitten estradeille ja tapeteille nämä lääkärit, jotka syyllistyvät siihen, että tekevät väärin WHO:n päätöksiä, että alkoholi on samanlainen sairaus kuin kaikki muutkin. Ja myös silloin sitten sairaseläke mielestäni pitää saada heille siinä vaiheessa, kun he eivät enää jaksa nousta monien yritysten jälkeen. Ja miksi lyödä sitä ihmistä, joka jo maassa makaa. Tämä oli tämän iltainen viestini teille kaikille. Ja asiaa en jätä tähän. Otan sen, ei nyt seuraavassa kirjassani, mutta ehkä sitä seuraavassa otan tämänkin asian esille. Kiitos teille kaikille, jotka vitsitte kuunnella, ja hyvää lauantai-illan jatkoa teille kaikille. Hei!